Ukrainassa kytee uusi laajamittainen korruptioepäily, joka kohdistuu tällä kertaa maan parlamenttiin. Ukrainan kansallinen korruption vastainen virasto NABU sekä erikoistunut korruption vastainen syyttäjän virasto SAPO kertovat epäilevänsä 4 valtapuolueen kansanedustajan vastaanottaneen lahjuksia. Epäilyt ovat presidentti Volodymyr Zelenskin johtoa tukevan kansanpalvelijapuolueen riveistä. NABUn mukaan viranomaiset tekivät perjantaina 27. joulukuuta etsintöjä parlamenttirakennuksessa Verhovna Radassa. Viraston tiedotteen perusteella parlamentin turvahenkilöstö ei aluksi päästänyt tutkijoita sisään, mikä viivästytti ratsiaa. NABU ei ole julkistanut kaikkia yksityiskohtia tutkinnan vaiheista, mutta se kuvaa tapausta merkittäväksi ja korostaa, että tutkinta jatkuu. Paikallismedioiden mukaan epäilyjen kohteena olevat kansanedustajat ovat Yevhen Pyvovarov, Ihor Negulevski, Olha Savchenko sekä presidentin lähipiiriin yhdistetty Juri Kisiel. Zerkalo Tyzhnian raportoinnin mukaan NABU on käyttänyt salakuuntelua Kisielin toimistossa, jossa rahojen väitetään vaihtaneen omistajaa. Viranomaiset eivät ole täsmentäneet julkisuudessa, millaisista vastikkeista lahjukset olisi maksettu, mutta tutkinta keskittyy väitettyihin vaikutusyrityksiin ja päätöksentekoon. Toinenkin Zelenskin taustajoukkoihin liitetty nimi on noussut esiin. Zerkalo Tyzhnia on kirjoittanut, että tutkinnassa tarkasteltaisiin myös Juri Korjavtsenkovia, joka tunnetaan lempinimellä Jusik ja joka on aiemmin työskennellyt Zelenskin TV-tuotantoyhtiö Kvartal 95. Ukrainska Pravdan lähteet ovat kuitenkin kiistäneet väitteet, joiden mukaan Korjavtsenkov olisi paennut maasta. Uutistoimisto IntelliNewsin mukaan epäilyt ovat aiheuttaneet valtapuolueessa jännitteitä ja jopa paniikinomaisia tunnelmia. IntelliNews kirjoittaa paikallislähteisiin nojaten, että parlamenttiryhmässä arvioidaan parhaillaan, kuinka laajaksi tutkinta voi kasvaa. Epävarmuutta olisi sekä epäiltyjen määrästä että siitä, tekeekö joku edustajista yhteistyötä viranomaisten kanssa. Mediatietojen mukaan käsillä oleva tapaus ei toistaiseksi liity marraskuussa paljastuneeseen energiasektoria koskevaan laajaan korruptiovyyhtiin, jossa vahinkojen arvioitiin nousevan noin 100 miljoonaan euroon. Tuolloin kohu heijastui myös presidentin lähipiiriin ja osa syytösten kohteena olleista henkilöistä poistui maasta. Samassa yhteydessä presidentin kanslian johtaja Andri Jermak joutui eroamaan. Ukraina on eri kansainvälisissä vertailuissa lukeutunut Euroopan korruptoituneimpiin maiden joukkoon. Viime vuosina maan johto on kiristänyt korruption vastaisia toimia, osin Euroopan unionin ja muiden tukijoiden paineesta, sillä Ukrainaan virtaa sodan vuoksi miljardeja euroja tukea. Rahoittajille läpinäkyvyys on ollut keskeinen ehto, ja jokainen uusi epäily parlamentin sisältä uhkaa nakertaa luottamusta. NABU ja SAPO ovat viime vuosina korostaneet riippumattomuuttaan sekä sitä, että tutkinnat ulottuvat myös poliittisen vallan huipulle. Virastot muistuttavat kuitenkin, että kyse on tässä vaiheessa epäilyksistä. Syyllisyys ratkaistaan vasta oikeusprosessissa, jos asia etenee syytteisiin ja tuomioistuimeen. Tutkinnan kannalta ratkaisevaa on, mitä asiakirjoja, viestintää ja mahdollisia rahavirtoja etsinnöissä löydetään, sekä mitä epäilyt ja todistajat kuulusteluissa kertovat. Korruptioepäilyjen osuminen Zelenskin lähipiiriin on lisännyt presidenttiä kohdistuvaa kritiikkiä, erityisesti vallan keskittämisestä ja hallinnon läpinäkyvyyden puutteista. Samalla Zelenski on rakentanut poliittisen uskottavuudensa osittain lupauksella puhdistaa järjestelmää. Joten parlamenttiin ulottuva kohu voi muodostua sekä juridiseksi että poliittiseksi testiksi, jonka seuraukset näkyvät sekä kotimaan politiikassa että Ukrainan suhteissa länteen. Seuraavaksi odotetaan, pyytävätkö tutkijat parlamentilta lupaa jatkotoimiin, kuten koskemattomuuden rajaamiseen, jos syytekynnys ylittyy. Verhovna Radan johto voi myös käynnistää sisäisiä kurinpitomenettelyjä tai ohjata asian valiokuntakäsittelyyn. Mutta varsinaiset rikosliitto-oikeudelliset ratkaisut kuuluvat syyttäjylle ja tuomioistuimille. Ajoitus on Ukrainalle hankala, maa käy edelleen puolustussotaa ja hallinnon uskottavuus on osa kansainvälisen tuen perustaa. Siksi tapausta seurataan tarkasti sekä Kiovassa kuin ulkomailla, etenkin EU-suhteiden ja avustuspakettien yhteydessä. Kotimaassa oppositio vaatii selityksiä ja sosiaalisessa mediassa keskustelu kytkeytyy laajemmin siihen, kenen vastuulla valvonta sodan vuoksi on, sekä siitä, kuinka nopeasti syytteet etenevät.